Ottelutilanteissa vapaaheitoista tehdään keskimäärin vähintään 20% pisteistä, joten sen osaaminen vaikuttaa merkittävästi ottelun lopputulokseen. Vapaaheitoista tulee pyrkiä synnyttämään rutiininomainen, vahvaan itseluottamukseen perustuva suoritus siten, että jokainen suoritus tehdään samalla tavalla ja samalla heittotekniikalla. Suora vertikaalinen linja muodostetaan siten, että heittävän puolen isovarvas asetetaan keskelle heittoviivaa korilinjalle. Toisen jalan jalkaterä on hiukan avattuna ja osoittaa kohti korilevyn reunaa. Painopiste on enemmän varpaiden päällä. Heittoliikkeessä on selkeä pysähtynyt hetki liikkeen matalimmassa kohdassa. Vapaaheiton voima syntyy jaloista, niin että saatto päätetään varpaille nousuun. Käden saattoasento ja varpaille nousu säilytetään siihen saakka, kun pallo lentää koriin.